se on vahvistunut hänellä ja sitten hyökkäyspäässä tehot vielä ihan mieletöntä luokkaa, joten kyllä puhutaan ihan tajuttomasti. Tietyllä tavalla, kuten sanoin, tulee vähän Ossi Ikonen mieleen Tynistä ja hänen kehityskaarestaan. Tulee hieno paikka sinne Popsille ja ensimmäinen maali on myös tosiasia, kun Jere Jokinen saa kiekon siihen maalin eteen. Ja ei, ei hyvä päivää, missä vireessä on Jere Jokinen. Kiekko lapaan ja saman tien hirmurannarilla tuosta Tammisen korvan vierestä. Kiekko kattoo noin, pum, se on siinä. Ei mitään palaa Tammisella. Ja näin, vierasjoukkue Popsi 1-0 johtoon. Hieno, hieno kulmapelin voitto, kun minä vielä kävin tuossa läpi myös Paavo Tyninen kehityskaarta, niin sieltä tulee Lahtelalta loistava syöttö keskustaan, josta Jere Jokinen pääsee painamaan kiekon kattoon ja ottelu tilanteeksi 0-1. Päädyn kautta pelaa tällä hetkellä ylivoimaa, se sitten takakolmi on käyttöön, sitä lähtee Jokisen laukkaus ja se uppoaa suoraan syötästä, kun se lähtee toinen maali tähän otteluun Jere Jokiselle ja ei se paljon tarvi Jokinen tilaa ylivoimalla, kun se painaa suoraan syötästä kiekon Tammisen luukuista. Ja näin, Popsi kahden maalinen johtoon, siinä Lahtela syöttää Miku Ronkaiselle. Ronkaisen, kuten sanotaan, takakolmi on käyttö, kauniisti pyöräytetään, puolen vaihtolaukaus lähtee. Onko sepa vähän ehkä epäonnistuu, mutta se silti yllättää siinä Tammisen. Ja puikoista sisään, tässä tuulettaa Jere Jokinen. Se on kauden 9. maali on miehelle, tosiaan 12 ottelu, 9+8. Eli 17 tehopiste, ihan siellä pistepörssin kärkisijoilla huitelee. Voittaa tämän omapäin aloituksen Meisaarin kiekkoa vasemman laidan puolelta eteenpäin, takalaisiin pääsee. Nyt sitten Muberi voittaa tuossa kamppailussa myös sitten Meisaaren. Ja juttu, kiekko maalissa, kyllä se menee maali, se pomppii sieltä. Nyt tulee kyllä ihan tuurilla jo tämä maali, se pomppii sitten Tammisen varusteista ja tolpasta ja joka paikasta. Ja lopulta päätyy maaliin, oliko se sitten Muberi, joka sen lopulta sinne kääntää. Eli tässä näin. Nyt menee kyllä. Kyllä se on Muberi, joka sen kääntää tosta noin. Menee kyllä helposti, mutta se ei popsilaisia haittaa. Ottelutilanteeseen 3-0. Tai no, kun puhutaan Hermes Popsi pelistä, niin 0-3. Ja siinä tosiaan Eetu Muberille kauden toinen maali. Oma kasvatti iskee siinä. Tärkeä neloskentän sentteri. Kova vääntöä siellä syvällä Hermes-alueella. Nyt tulee loistava paikka Kärjälle ja 0-4. Alkaa olemaan sellainen tilanne tässä kyllä nyt Hermeksen kannalta, että viimeinen sammuttaa valot, jos tästä vielä joukkue pystyy nousemaan, niin melko ihmeitä saa tapahtua, mutta taas kerran loistava, hienosti voitettu päätypeli. Ja siinä Topi Heikantaa hienon syötön maaliin eteen, johon nousee Veikka Kärjä tekee siinä uransa ensimmäisen mestismaalin kiekko talteen ja Kärjä iskee ja kyllä nämä on hienoja muistoja, nämä on hienoja asioita. Siinä 20-vuotias JHT kasvatti, tosiaan Kalajalla vielä syntynyt, eli tuttu mies kyllä kokkolalaisille. Ei niin. Sippalalle tulee ihan hyvä ohjaus sitten maaleista Rautiaiselta, se ei vaan mene maalia kohti, mutta ihan hyvä yritys. Sippala laukoo ja nyt sitten menee. No Hermeksen kannalta hyvään aikaan tulee tämä maali. Kun siinä vielä Sippala pääsee iskemään Hermeksen kavennusmaalin, tietenkin Niemisen kannalta äärettömän harmi, että se nolla menee, mutta Hermeksen kannalta erittäin hyvä tilanne, että se kavennusmaali tulee jo näin aikaisessa vaiheessa. Toki varmaan joukku olisi vähän vielä aikaisemmin sitä toivonut, mutta joka tapauksessa 8.45 Hermes kaventaa tämän pelin yhteen neljään. Siinä Jokiselta vähän huono purku ja sitten tulee Sippala lähtee laukomaan ja siitä etukulmasta se livahtaa. Vähän vaikea kiekko Niemiselle, siinä jää vähän etukulma auki ja ehkä Nieminenkään odottanut sitä, että tuo kiekko menetetään Jokisen toimesta tuolla omalla alueella. Nyt tää siinä ihan yksinään kiekon, siinä ei ollut ketään lähelläkään. Nyt on Kemppaisella sitten kiire ja Kemppaisen kiire on sitä luokkaa, että Topi Heikki tekee siinä maalin. Vähän siinä sutiin Kemppaisen luisteluun ja näin se Topi Heikin iskee sitten tässä ottelussa tehot 1+1. Mielestäni, jos nyt ihan oikein muistan, kauden kolmannen maalinsa ja näin ollen hyvä yötä Kokkolaan. Taululla lukemat 1-5 ja täältä lähtee sitten porukka pikkuhiljaa alleta valumaan jo pois. Hyvää yrittämistä siinä kotijoukkueelta, mutta ei se riitä. Tässä vähän tämä ensin tulee vähän mokana tuo ja sitten pieni sutaisu siinä viivan tuntumassa.